Continue. What the? Take this. Hold up. Two power moons. Mä veikkaan, että joku semmonen... Miks mä tuollakin kävin? Mutta siellä on ilmaisia kolikoita. Get the coins! Get down! Veikkaan, että just joku semmonen... Secret area. Hello there. Sä haluat vissiin laki. Oh, well, would you look at that? Oh no! Oh no! Joo, se meni huusiks heti. Joo. Let me get the kid! No! Fuck! Fy fond! Joo. Uusiks. Oh no! Missä? Jaa, täällä. Suspicious ended man. Pitää muistaa kuitenkin toi äskenen, mutta tämä tuli... Ah, se on näitä. Muista tämä, koska tämä tuli paljon lähempänä. Take that, you fucking can! Ai, älä sano noin. Joo. Te ootte vissiin tulta sylkiviä. Joo, kyllä, okei. Älä sylittä ne, okei. Semmonen... työntöpusle. Jep. Oh, hello. Täältä pääse mihinkään. Tätä ei saa liikkeelle. Ehkä se vaan pitää rohkeasti mennä haastaa. Hato! Wait a minute, there's another one. Eikö täältä kun saa kaksi? Okei. No, kaksihan me taidettiin vielä tarviakin, tai eipä seppuli. Hato! Hato, hato! Mene sinne. Mä ehkä ois voinut ottaa myöhemmin tuon. Ei! Sitten vielä yksi jostakin. Oh no! Reaktioni. Oh no! Siinä. Joo, siis se antaa tältä kaksi. That's cool. Tai antaa siis. Täällä on kaksi. That's two gets. Skoi. Katon kautta. Tai siis tämän plexin kautta. Koska ei täällä oo... you know, semmoista paikkaa, mistä pääsee. Paikasta sieltä. Get! Nice! Mutta siis kyllähän se yksikin on sieltä haettava, koska se siellä houkuttelee niin paljon. Cool. Siihen, niin. Eiku tiput alaspäin. Häh? Mistä napista sä haluat tippua? Okei, nuolinäppäimistä. Häh? Ei tämä vastio, get! Nuolinäppäimistä, siis tuosta tatista heiluttamista, että se liikkuu eteenpäin. Ai. Niinpä. Siitä. Soundboardi lähemmäs, niin ei tarvi nojailla tuonne. Because soundboard. Eli... Niin tänne. Enough power moons, mutta otetaan se yksi, koska se ei enää kertaa. Next kingdom now. Soon enough. Soon enough. Soon enough, man. Whoop. Come on. Timing.
Käänny! Eikä! Oho. Ei, se ei toiminut yhtään se idea. Se ei läheskään niin nopeasti ruvennut kallistumaan tuossa, okei. Okay. Hmm. Get! No my get! No. Anteeksi, minä menen tästä välistä. Itelles. Ota! Mennäänpä tänne valmiiksi. Joo. Siinä on millisekunti ehkä lisää aikaa. Käänny! Oh no! Minä en osaa yhtään tuossa juosta. Ei, hyvän aika. Siis tämä, mikä tää on? Syvyyden taju. Siis se ei oo tuossa mukana ihtellä yhtä. Ei yhtä. Mä koko ajan ajattelin, että mä juoksen sitä samaa linjaa suoraan. Mutta mä juoksinkin vähän sen sillä lailla vinnoin. Joo, moi. No, kolikkeja on. Aikaa on. Älä lähetä vielä. Syvyyden taju. Onko se se? Kai se on se. Ota! Mene! Silloin boksi, suunta sinne! Silloin boksi, suunta sinne! Mene alas! Koska täällä on lisää juttuja, kolikkoja ihan varmasti. New Donk City! Siis tossakin vaiheessa muuttuu vähän se, että miten toi kappale soi, kun menee tuohon sähkömoodiin. That's cool. Come on, Mario! Oh, no. Pääsin vielä tällai. Nope. Ehkä tuosta. Nope. Ei. Okei. Okay. Eiks mä pääsen nyt tonne takaisin? En? No niin. Ehkä täältä? Siihen päälle. Eikö? Come on, please! Give me a chance! Give me a chance! Ei, okei. Okay. Puzzle. Ja tuohon kiivetä ja sitten heittää lakki. Niinku... come on, Mario. Jep. Oto! Okei, pääs. Oto! Ja sano. Ai! Kahden kolikon tähden. Älä sinne. No mennään sinne. It's fine. It's all fine. Hei. Täällä vissiin en oo vielä käynyt. Secret area get. How do you go? Mitenpäin sä tuossa liikutes? Niin hieman oi. Jos mä nyt hyppään, niin sä liikut eteenpäin, joo. Tänkö mä vois sua ohjata tuossa ilmalennon aikana? En, okei. Okay. Okay. Bullet, please. Bill, no! Bill, don't do it, no! Ja... get!
Ai ai ai, otetaan sen vastaan sitten, kun mies! Tuu tänne! Hajata! Okei, okay. This didn't help me at all! Eikä! Oh my dear lord! Please have mercy on my small little... fragile soul! Hätä! Hätä on suuri. Joo. Vähän mysteeritä, mihin se haluaa, että mä täällä menen, mutta... ja mitä hätään, ei tänne osu kuin tuonne. Tuonne se haluaa, että mä menen. Ato! Jotenkin. No, please. Äkkiä. Äkkiä! Kets. No. Tunna tuutis! Jaa, se oli noin tommonen, joo. Oi. Bullet building. And means bullet building. Nyt meillä ainakin on tarpeeksi. So, can I do this? Missä on Odyssey? Odyssey! Tuo. Odyssey! Sitten seinän läpi vaan, niinku rakennuksen läpi. Ei huono. Männö, niin männö on vaan. Mennäänkö meinata? Noin lähtee! Kunnon litkut. 91. God damn it, yksi liikaa pikosti Odyssey! Odyssey! It's been powered up. 91. Ois yksi vähemmän tosa, niin siinä olisi syntymävuosi.fi. Mutta kun ei. 91. Ruinet! Rip run. Uusiksi. We've hit a proverbial fork in the road. Which kingdom do you think Bowser went to? Snow Kingdom. Seaside Kingdom. Snow Kingdom? Vaikka että nääkin on tämmösiä, että voi molemmat ottaa. Sitten jälkeenpäin. Pakko. Siis toivon mukaan, että toinen nyt ei lukittaudu siihen asti, että... okei. Okay. Se lukittautuu siihen asti, että tämä menee, mutta ehkä se sitten auki. Let's go! Sukoi! Paitsi, että tuleeko vielä joku plot twisti. Mani! Going as we keep up the chase. Yes, let's. Let's review some useful skills. Wall jump, you know? Yes, I know this, yeah. Sounds like the races in town are quite popular and the prize is a frosted cake. Frosted. That's a lot of frosting, yeah? Okay. Frosted cake, yeah? Sure. Snow Kingdom of Siberia. Tietysti. Oh dear lord, täällä voi olla vähän pakasta. Onko tällainen vuorostaan sitten niin järkyttävän kuuma? Tuskin. Alright then. Let's not dilly-dally shilly-shally! Täällä kyllä nääkään paljon mitään, että mihin mennä, niin let's not dilly-dally shilly-shally. Right there! Ehkä jos täältä saa tämä
lumimyräkän vissinkin storylainin mukana loppumaan, niin sitten saa selvää, että mihin täällä voi mennä. Koska tällä hetkellä ei saa selvää sen suuremmin. Dilly dilly shilly shilly. No niin. Oh, what the... Okei. Suomi mainittu. Okei. You scared us, you fucker! I'm sorry! I'm sorry! Tervetuloa Suomi. Lappi, nun huka, ajala, hui. Mitä? Nun huka. Nun huka clan welcomes you. I come in peace. Lappi. Ajala. Meillä on tällä karva lakkei. Moi. Fine. Yes, otetaan pois sieltä kuleksimasta. Hyödyttää kuitenkin jälkeenpäin. Uusumaki, joo, morjesta. Moi! Tervetuloa teikäs uudelle. Oliko back, meti? Hajala. No niin, täällä oli kunno. Toppahalarit ja kaikki. Jos näillä ei tarkene, niin sitten löytyy vielä paksumpaa mursunahkatakkiä. Häh? Siberian nesting dolls. No niin. Come again. Tulee huomenna uudestaan. Joo. Tyypillisiä, koko ajan kaikesta pitää valittaa. Jos se ei ole liian kylmä, niin sitten on liian kuuma. Jos se ei ole liian kuuma, niin sitten on liian kylmä. Jos se ei ole nälkä, niin sitten paskatta. Niin. Kaikki on pelejä. Joo. Frosted cake, niin? Oh, no! Block at the entrance to our race course. We need power moons to get it back in. No, pitää nyt... Onko reilua nyt, tai voi enää edes käydä rallia ajaa? Come on! Ei, hyvää päivää oikeesti. It's you again! What a secret you're seeking, I know it! Ha! I can't tell you, but I'll give you a clue. Entrance to Shiveria. Entrance? Eli tämä, mistä mä tänne tippuis, this entrance? Kai? Oh, I see! Blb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 l
kahvia, niin ei tuu noin pahasti mahaa sekaan, se ei tuu semmoista ummetusta niinku nytten. Häh? Ei siinä ole mitään logiikkaa, että jois vähemmän. Get up! Get up, Mario! Get! Nice! Ja fuck you and your boxes. Eikä yhdessäkään ollut Snake? Vai oliko? Noni! Little on edge right now, no niinpä. Olisin minäkin. What is this? Take a picture of a hint art. Nani? Go to home album check them at any time. Really? Take a picture. Really? Okei. Okay. Hyvin siisti tyyli. Hyvin siisti tyyli. Sukoi. Yes. Hyvin siisti tyyli, että jos haluaa secrettejä ehtiä. Oh, get! Nice, come on. Tule mukaan. No. Ehtiä erilaisia noita salaisuuksia niin tuolla tavalla. So, what do you want me to do? Oi. Pimeyttä. Sulla on cone switch, kyllä. Mutta tota olisi aika vaikea tykitellä. Kyllä tää löytyy. Aha. Get.
tonttulakki toiseen suuntaan. Nani! No! Semmonen sanonta, joka tuli töissä keksittyä. Joulun avausviikkoa bla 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 valmistella, niin sitten sen enempää en kerro muuta kuin, että mihin työhön liittyy ja millaista, mutta siis tontut oli teemana ja sitten muuta ihan hyvää, mutta käännä tuo tonttulakki toiseen suuntaan. Tämä kuulosti semmoiselta, että lähde kävelemään hyvässä aikana, mutta joulurauha versio, että käännäpä se tonttulakki toiseen suuntaan! Hyvässä aikana. Anna niin. Joo. No no! Joo, moi, tulee niin toi mikä se on? Hugo-peli mieleen tästä nyt. Joku oikein kaksos vielä vanha. Ja siellä klassikko. Vanha klassikko! Älä tuu vielä! Oota, mennä tänne! Mennä tänne! Älä mene! Oone! Tulehan alas. Nice. 4 tarttee. Oi että, sattupa sopivasti. Get! Nice. Well done, Kuuba bro. Kumpa on kumpa on kumpa on kumpa action. Kumpa on kumpa on kumpa on kumpa action. Niin. Että tuosta tulee pitkä lause, jos vielä lisää pitää hankkia. Kumpa on kumpa. Ja niin seuraavana aamulla. Kumpa on kumpa action. Nice. Tunnattaa ei kumpas. Go for it! Vielä. Koska mä en näistä luovu, kun mä oon nämä hikeä, verta ja kyyneliä luovuttanut, että mä nämä saan. Oh no! Melkein kuolema. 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 Siitä muistui mieleen. Löytyi eilettäin ihan loistava, ihan loistavan näköinen. Toi tätä niin, Frankenfacersin sivulta semmonen emote, mitä mä ajattelin, että hei, tuota mä rupen käyttämään itsekin. Ponnahdusikkunaversio get. Sellainen niin hauska, mitä voi nakata sitten, jos kuolemaa koria. Oota, missä se täällä on? Kai sitä on mulle jo annettu. Oh, right there. Oh, no! Oi! Oota! Oota, tonttu mies! Morjesta! Bronze Medi. Hyvin menne. Ihan oikein hyvin menne. Tosi hauska. Hauska. Monipuolinen. Kumpa action. Ei ku montako? Monta. Todella hauska. Tykkään erittäin paljon. Eilettäin jonkun 4-5 tuntia pelasi. Come on, voi hemmeti. Ato! Ja tänään kyllä jatkettava ehdottomasti, nyt kun viikonloppu alkaa, niin nyt ei ole mikään kiire lopetella niin nopeasti. Oh no! Todellakaan mikään kiire vielä alkaa lopetella, niin tätähän pitää kyllä sitä pelata hyvin, hyvin tunnollisesti lisää. Mutta joo, tervetuloa messi! Sitäkin tuolla pitää tehdä, nämä kaikki kolme niin kuin vissi aktivoi ja sitten tapahtuu jotain. Jaa, sitten se, joo, se on tämmönen yksi iso, catch. Miten mä... se wall jumpilla vissiinkin. Thanks, medis! Oh, no! Menit sitten se yhden vielä tappoin. Ota. Joo, wall jumpilla. Oh, mitä? Get the gets! Noin! Muuta ei vissiin, mutta... Kyllä siis aika hyvin tuntuu vievän sitä pystiä yllätyksellisen hyvin, että siis vaikka on ensinnäkin vähän hitaampi tällainen televisioversiossa pelata, mutta silti se on erittäin hyvä. Että ne muutamat frameit, mitä putuaa, niin niihin hyvin nopeasti tottuu konsolipelaamisensa. Mutta sitten vuorostaan kun ottaa handheld-moodiin, niin sitten hetken päästä kun oottelee, niin siinäkin tottuu siihen versioon, koska handheld-moodissa tää on niinku huomattavasti taas sitten nopeampi pelattavuudelta. Tätä on erittäin hyvä teknisesti. Plus myynnit jo niiden puitteissa myöskin myynti
puheensa myöskin huijaa tuon takonut niille vähän Fyffendaalenia. Ihan vaan kaksi kolikkoa. Paitsi että aivan helekkarista. Mitä tapahtui? Yks palanen aukes. Eli pitääkö mun... Täällä on niin hieno kappale. Niin, elikkä mun pitää ottaa useampi näitä haasteita, minidunkioneita, joo. Sitten mä sain jotain auki. Mario Galaxy. Se on sellainen, että mä en oo itse Galaxyja pelannut, mutta mä oon niitä hyvin paljon kahtonut. Ja odottanut ja ehtinyt, että mistä löytyis itselle omat... Oh, hello. Omat noin Galaxy-porttit. Porttaukset, omat pelit. Ei oo vielä tullut vasta. Onko mä sua kaapata? Kai. Joo. Oota mies! Lakkipää. exhale. Loputtommi, okei. Mutta mitä ihtelä vuorostaan tämän lisäksi löytyy, niin on 3D World, Wheelä, Super Paper Mario, sitten... Mitä mulla sitten vielä oli? Kadmet, mä äsken ne sanoin ne kaikki. Tumman! Hetkinen. RPG löytyy, Mario RPG, sitten... Jotain muutakin mulla kyllä muistakseni. Voi että, kun mä en taaskaan muista. Okei, se ei tuu takaisin. Oh, there's a secret! No niin, X marks the spotilan. Voinko mä tämän ehkä lakilla lyödä takaisin? En. How do I... Voinko mä niinku... How the fuck do I do this? Okei, melkein. Ehkä jotenkin tolle. There's gotta be a secret! Jos ei tänne ollut muuta keinoa, kun nää portaat oli valmiina. Ala, mihin sä hyppät? Fuck my life, mä tein väärän liikkeen. 666, no nyt on kyllä... Oh, dear lord, this is bad, right? Pahamainen kolikko lukema. No, please! Kokeilla mennä ilman, että puhalletta... Wahuhu! Puhallettaan niin sitä tosta eestä. Onko se mahdollinen? Ehkä jollain wall jumpilla? Kyllä on, mutta jos osais. Ei ku... Hetkinen, miten se menne? Ground pound. Sitten siitä vauhtia seinästä. Sitten lakin heittäminen, että se jää paikalle. Oliko se Y? Oli. Sitten sinne... Miten? En tiedä. Osaanko mä tätä? Tää on aika vaikea. Tai ehkä saanko mä tällä ehkä korkeammin? Nope. Kaatumet, en mä tiedä. Otetaan tuo. Puhalla sillä vähän. Eikö sä puhalla se ihan kokonaan? Niin just tässä. Ei voi puhaltaa sillä pikkurikkisi. Puhalla tuo kokonaan. How does one? Ehkä tässä ground pound ja sitten... Sitten hyppy tuntemattoma. Nope. Toni eläkee, ettäkö osaisi tämän kaiken hahmottaa nopeilla reflekseillä tässä hypää tässä uusia asioita. Oh no. This may take a while, mutta minä oon ihan varma, että tuolla on. X marks the spot. Riittää tonne asti. Tähän me päästä siihen...
puzzles! Oh no! Oh no! Hmm, coffee.